Näin siis Euroviisuissa esiintyi Venäjä. Hyvää huomenta Maki Kolehmainen ja Andy McCoy. Huomenta, huomenta. Venäjä oli teidän mielestänne sellainen kappale, että siitä voisi povata hittiä vai? Joo, se on mun mielestä kaikista eniten MTV-kamaa. Joo, ja jos niillä on hyvä video tuohon, niin mä uskon, että toi on iso klubidiskohitti. Se voi tanssia, melodia jää päähän. Monenneksi Venäjä sijoittu sinulla on siinä? Venäjä taisi tulla kolmanneksi. Kolmanneksi, otti aika loppukirin siinä alussa, se tuntui, että se ei niin uppoa, mutta sitten sieltä rupesi tulemaan piste. Kyllä mä uskon, että he on saanut Euroopassa nimenomaan nuorten ääni aika paljon. No miten se otetaan nyt lopputulos näin yleisesti ottaen, niin mitä musiikin ammattilaisina kommentoisitte? No se voitti mun mielestä se, joka sen ansaitsi. Serbia. Viikko sitten mä kuuntelin niitä biisejä oikein pieteetille ja tuli siihen tulokseen, että se on mun voittajaehdokas. Mitä Sänni? Mä oon eri mieltä. Tuli mieleen, että nyt joku vetää Celine Dionia, mutta ei läheskään samalla niinkö lahjalla, mitä ääneen tulee. Mua ärsytti se siinä mielessä jo paljon. Eikö se tahtotila kuitenkin ollut hänellä aika kova? Mä näin finaalista. Kyllä muita, joilla oli varmaan yhtä kova, mutta mä pidin eniten, no tietenkin Ark, koska se on rockbändi, joka heittää keikkoon melkein joka ilta. Niiden biisi ei kyllä ollut Stydein kaikista, mutta Bulgaria oli musiikka. Se toi mulle jotain, niin kuin, se ei ollut ehkä kaupallisesti nähden paras, mutta se, ne toi jotain omaa siihen. Ja se melodia oli jotenkin kansanlaulumainen, mutta ei niin päivänselvä niin kuin Irlannille esimerkiksi. Puhumattakaan nyt Briteistä. Irlanti ihan loppasi. Se on kuitenkin irlantilaista kansanmusiikkia lähellä. Se oli, mutta ei mut sitten. Siinä mielessä mä oon kyllä samaa mieltä Andyn kanssa, että toivois vielä enemmän kunkin maan sitä omaa musiikkia siihen sotkettu. Siihen, että väli tuntuu, että niinku ei enää yhtä ajatella sitä, niinku sitä koko alkuperäistä ideaa Euroviisussa. Voisimmeko niinku me pärjätä, jos suomalaista kansanmusiikkia sotkettaisiin? No, toihan oli suomalaista kansanmusiikkia. Se Suomi aika heavy maa. Hyvä Anna! Tämä on todella niinku jonkunlainen heavy paratiisi. No jos otetaan nyt tämä Arkki käsittelyyn. Arkin pojat kovasti kehuvat sinua, kun he perjantaina kävi meillä Huomenta Suomessa vieraana. Olet ilmeisesti jonkinasteinen esikuva. Minkä takia se Arkki ei sitten pärjännyt, vaikka sitähän kaikilla vedonlyöntilistoja kärjessä? Mä uskon, että se oli liian rock'n'rollin massoille ehkä. Luodi muutti skavoi jonkun verran, ei yhtä paljon kuin olisi voinut toivoa tietenkään. Voi olla, että se oli sitten friikki juttu, tämä luodi juttu, mutta jonkunlainen muutos siellä oli, mutta en mä tiedä, massat päättää kuitenkin. Jostain syystä se jupun. Niin ehkä siinä oli vähän liiankin siloteltu kaikki, että se oli liian viimeisen asti mietitty. Ei se ei ollut sitten tarpeeksi friikki kuitenkaan, eli se ei ollut sitten niin kuin lordiosastoa. No, kyllä se mun mielestä aika friikki oli. Oliko? Oli, anteeksi varua sellaista. Mutta sitten mennään Hannaan. Tietenkin 18. sija oli paras kaikista 17. oli paras kaikista pohjoismaista, mutta ei se hirveästi niin kuin lohdutta, kun emme finaaliin päästä ensi vuonna suoraan. Vai onko se hyväkin asia, että joutuu semiin? Niin, no se on tuollainen kuitenkin leikkimielinen kilpailu ja showhan siinä on tärkeintä, että kyllä Suomi sitten taas varmaan sieltä nousee finaaliin. En yhtään epäile sitä. Joo, Hanna, sillä on mieletön ääni. Snadi Gemma ei ollut niinku, jos lähtee sellainen meteli, mutta mun mielestä se biisi ei ollut tarpeeksi tyyli. Se on vaan mun mielipide ja mä uskon monien muiden mielipide. Joo, mutta taas toisaalta suomalaiset sen valitsi sinne. Joo, se on kyllä totta. Et kyllä Hanna nimenomaan hieno artisti siinä, että kun häntäkin kritisoitiin lehdistössä, osa iltapäivälehdistä tosi ala-arvoista kirjoittelu muuten. En viitti sanoa, mikä lehti.
niin kuitenkin tuollaisessa viimeisessä tilanteessa sitten antaa itsestään kaikkea. Just silloin parhaimmillaan, kun pitää olla parhaimmillaan. Sitten voisi esimerkiksi Suomen jääkiekkomaajoukko ottaa malli. Ja onhan tuo ihme tiedossa tilanne, niin kuin sä oot jossain skaboissa musiikin kanssa, niin kuin Hanoi Rocks. Meillä on tää uusi sinkku, joka tulee keskiviikkona ulos. Niin tuollainen juttuhan tuhoisi niin kuin meidänlaisen bändin täysin. Mehän menetetään koko fani, meidän fanipohja. Näinkö luulet? Käykö arkille niin? Uskon. En mä usko, niillä on kuitenkin vankka fanipohja, mutta en mä usko, että ne voitti yhtä monta uutta fania kuin voisi toivoa. Joo, kyllä se kieltämässä niin uskottavalla rockibändi voi olla uskottavuusongelmaa, jos he ei pärjää siellä. Mutta sanotaan, että Hanoi Rocks menisi Euroviisuun ja voittaisi. Mitä sitten tapahtuisi? No sitten meillä olisi Euroviisuleima revas loppuelämän ja se olisi aika rasittava. Ainoastaan yksi bändi tai artisti on onnistunut pitämään sen yllä ja se on legendaarinen ABBA, joka jatkuu vuotelun jälkeen vaan korkeammalle ja korkeammalle. Sinä olet monta kertaa Euroviisuissa ollut mukana ja Virossa kuultiin Addicted to You ja sen jälkeenkö päätit, että ei enää Euroviisuja? En mä ole missään vaiheessa päättänyt niin. Enemmänkin mäkään en halua leimautua pelkäksi Euroviisun säveltäjäksi. Voisin mä säveltää jollekin biisin sinne, mutta en mä itse menisi kyllä esiintyisi. Kenet haluaisit nähdä meidän edustajan? Kelle haluaisit tehdä biisin? Mä tiedän, mä en ole edes ajatellut, että sitä pitäisi sitten kelata. Mutta ensi vuodeksi mehän tarvitsemme kappaleen, eikö niin? Joo, kyllä se taas varmaan aika monta kappaletta tehdä. Joo, kyllä se skabataan. Niin, eli teidän molempien siis puhelin voi soida. Siis on tärkeintä, siis nimenomaan se osallistuminen, ei se voitto. Joo, se on hyvä fiilis jengillä, että ne biisit antaa hyvän fiiliksi. Niin, ja se luo sellaista yhteisöllisyyttä Euroopassa niin maailmaan. Ja jotenkin nyt kun on tämä slaavipuoli, niin kuin, jotenkin mulle tuli politiikka mieleen, kun ne antoi vaan naapurimailleen koko ajan pointsiin. Ruotsille, Ruotsi, Suomi. Joo, mutta ei samassa mittaa. Jos katsot länsi-eurooppalaisia maita, niin ei se ollut läheskään samassa mittapuussa, että joo, naapurin maa antaa näin. Niin ja Suomelle ei ole tarpeeksi jokainen. Naapureita tietenkään, että sekin on myös. Niin, se on kanssa. Mutta kiitoksia hyvät herrat, että teillä oli aikaa tulla. Kiitoksia Maki, kiitoksia Andy ja vuoden päästä. Laura Rocks. Joo, ja ostakaa tämä sitten keskiviikkona. Hän on Rocks Fashion News sinkku. Hyvin sait sinne sitten teidän uutta musiikkiakin väliin, mutta vuoden päästä Euroviisuissa sitten taas. Seuraavaksi uutisia. Sen.